Hei. Hei, mitä vittua sä teet mun talous? Hei. Mitä? Tää on kohti! Mitä vittua sä teet mun talous? Hei, ai saatana. Hei, oikeesti, mitä vittua sä teet täällä? Miten sä pääset sisään? Tää on mun karkke. Oikeesti, paina nyt vittuun täällä, mä saatan poliisit kohta. Mitä sä teet täällä? Miten sä pääset sisään? Ovi oli lukossa. Hei, älä nyt vittu ota sitä pulloa. Hei. Hei. Hei, se on mun lompakko. Älä vittu ota mun lompakko, se on vitusta. Hei. Sä voi vaan ryöstää tältä.